Just kuvattiin tuossa vähän telkkarijuttuja ja omaa videoa tonne verkkosivuille ja täällä meillä kotona ja alkaa tuntua siltä, että tää on ihan todellista. Tää on niin kummallinen tää elämä, mihin se johdattelee meitä, mihin se vie meitä. Ja niin kuin mä oon tuossa mun tarinassa puhunut, niin tää mun hyvinvointitarina lähti tavallaan sieltä 90-luvulta yliopistosta, jossa mä jo silloin halusin ymmärtää, miten mieli ja keho toimii yhdessä. Ja pääsinkin opiskelemaan sitä solupilsaa ja totesin, että ei se vastaus sieltä löytynyt. Ja monen mutkan kautta tulin Hollywoodin kautta takaisin tänne Espooseen omille kotikonnuilleni. Ja siinä identiteettikriisin keskellä alkoi semmoinen upea henkinen matka. Ja mä sanon, että se henkinen matka on tehnyt sen, että se on opettanut mut seuraamaan. No se on inspiraatio tai se on se vahva tunne. Sitä mitä sä haluat tehdä. Mikä susta tuntuu hyvältä, mikä tuo sulle sitä onnea ja iloa siinä hetkessä. Ja kun sä oikeasti rohkeasti lähdet tekemään sitä, etkä hannaile ja junnaile ja mieti, että voiko näin tehdä, niin jotenkin se universumi ruokkii sitä. Ja sun eteen tulee uusi mahdollisuus tehdä lisää jotain, mikä ruokkii sitä sun inspiraatioa. Ja mähän itse tietysti opiskelin meditaatiokursseilla, kävin joogat ja opiskelin itteni energiahoitajaksi. Tein kaikkea tämmöistä siinä sen matkan alussa, koska se koko maailma oli uusi mulle tiedetaustasta tähän energiamaailmaan. Ja sitten se jotenkin niinku hellästi, mutta johdatteli mut seuraamaan sitä luovuutta. Mä oon aina lapsena ollut luova, mä rakastin piirtää. Se oli niinku se mun juttu silloin. Niin se ohjasi mut takaisin sen pariin. Ja mä sain käyttää sitä luovuutta siinä Miam Clothing vaatesuunnittelussa. Se oli aivan ihanaa. Ja nyt ihan selkeästi se ohjaa taas mua. Niinku jollain tavalla se motivaatio kaikessa mun tekemisessä on niinku suurempi. Se tulee joltain suuremmalta taholta. Ja se johdattelee mua nyt takaisin sen ensimmäisen kysymyksen pariin, eli miten se meidän mieli ja keho toimii yhdessä. Ja se vastaushan siihen löytyy siis tietoisuudesta. Ja kvanttifysiikka on tietoisuuden tiede. Se on kokonainen tieteen ala, joka keskittyy sen tutkimiseen. Ja sen myötä, kun mulla on auennut ihan erilainen maailmankatsomus, elämänkatsomus, niin mä oon luonut tämmöisen hyvinvointialustan, jonka mä olisin toivonut olevan olemassa silloin, kun mä itse aloitin tämän mun matkan. Eli siellä on hyviä vinkkejä siihen, mistä lähtee hakemaan tietoa, miten tämä maailmankaikkeus toimii. Siellä on sitä kvanttifysiikkaa, mutta siellä on myös muinaisten kulttuurien viisauksia, vinkkejä kirjoihin, jooga- ja medisharjoituksia, kaikkea semmoista, joka vie sut lähemmäs ittees, sille omalle tutkimusmatkalle. Ja sinne mä oon myös suunnittelemassa nyt sitä valmennusta, mikä tukee sua siinä sun matkalla, mutta tää on ihmeellinen. Tää on ihmeellinen on se oikea sana, koska esimerkiksi se, mitä mä nyt teen, niin mä en ollenkaan puoli vuotta sittenkään olisi arvannut, että mä teen tätä tai rupean tekemään tätä. Eli mä seuraan niin luottavaisin mielin tätä sisältä kumpuavaa motivaatiota ja inspiraatiota ja halua tehdä ja tuoda jotain uutta tähän maailmaan, niin mä luotan, että sillä on suurempi merkitys ja se kantaa. Tämmöisiä mietteitä tässä, mutta ihanaa, että olette mun matkassa. Kiitos siitä teille, jotka ootte. Voi olla paljon semmoisia, joita tää ei kiinnosta ollenkaan ja se on ok myös. Tää on vaan elämää. Tää on vaan mun elämää. Mutta se on ihanaa. Kaikkea hei hyvää sulle. Toivottavasti sä löydät kanssa jonkun
tavan päästä käsiksi siihen sun sisäiseen, aidoimpaan olemukseen, joka tulee oikeastaan vasta esiin sitten, kun sä saat tehdä just sitä, mitä sä rakastat. Eli sä saat olla aidoin sinä itsesi. Silloin se tulee esiin ja vahvistuu. Ja sitten jos sä ruokit sitä tekemällä sitä, mitä sä rakastat, niin se vahvistuu entisestään. Ja siitä se tie aukeaa.